Martta Wendelin päiväkoti. 2022 valmistunut Tuusulan kunnan rakennuttama Suomen suurin kuutiomäärältään puupäiväkoti. Tässä kohteessa noudatettiin Joutsenmerkin ympäristökriteereitä. Tilaaja halusi mahdollisimman toimintavarma ja pitkäikäisen rakennuksen. Rakennus on ympäristöystävällinen koko sen elinkaaren ajan. Tässä Martta Wendelissähän on nyt lähes valkea noksite. Vaaleita kattoahan suositaan yleisesti ottaa sen takia, koska se kuluttaa vähemmän energiaa, sitten taas ilmastointi käy hieman viileämpänä, eli se heijastaa auringon lämpöä ja auringonsäteilyä. Noksite-katto on Ecopalin lanseeraama pintakermi, missä on pintasirotteessa on titaanioksidi, mikä reagoi sitten auringon ja veden vaikutuksesta ilmansaasteisiin ja puhistaa sitä siten, että ilmansaasteet neutraloituu ja ne ei kuormita meidän ympäristöä siinä määrin, kun ne normaalisti kuormittaisi. Ecopalin kermithän on suomalaisia, Espoossa valmistettu alansa parhaimmistoa. Selkeästi pystyy työskentelemään niin kylmässä kuin kuumassa ja lopputulos ja laatu on tasalaatusta, koska tuote on tasalaatusta. Kyllä suosittelisin PMI:tä.